No niin, morjesta vaan kaikille. Nyt on saanut noin vaihtopäivän kortit tänne kaivettua ja täältä se näyttää. Klinkberg, Movember, Lusits, Grunwald, Nyquist, Myers, Murrau, Turris, Seabrook, Bouzac, Chen, Toffoli, Druin, Kadri, Nugent Hopkins, Lindholm, Tuulola, Puljujärvi ja Zetterberg. Ja kaikilla on se 500 000 lähtöhinta, aikaa 3 päivää tuttuun tapaan. Joukkueen nimi on vasemmassa alakulmassa, niin käykää laittaa niitä tarjouksia. Ja tämmöstä. Kauheasti tuli niitä tykkäyksiä. Tunnissa jopa mahti rikki se 40 tykkäystä siihen edelliseen videoon, niin mä nyt sitten tämmösen tein ja koitin laittaa mahdollisimman laajan repertuaari näitä pelaajia, että on sitten niin kuin muutama tommonen vähän hintavampi ja sitten vähän kaikkea siltä väliltä. Mut joo, nähdään tuloksissa. Morjes!